Tänä vuonna oli varmaankin helppo tuo erikoiskultaharkko kohde löytää. Millä perusteella valitsette nämä urheilijat, kenestä nämä harkot lyödään? No oikeastaan se on lähtenyt liikkeelle tästä yhteistyöstä urheilijayhdistyksen kanssa. Sitä kautta ollaan päästy läheisiin tekemisiin suomalaisten huippuyksilöurheilijoiden kanssa. Ja toisaalta, jos ajatellaan Kaisa Mäkäräisen huikeata saavutusta viime vuonna, valinta Suomen vuoden urheilijaksi ja tämän vuodenkin tulokset, niin valinta oli aika yksinkertainen. Kaikki lähti liikkeelle oikeastaan jo ennen tätä yhteistyökuviota. Me ollaan pitkään oltu olympiarahojen kautta suomalaisessakin huippu-urheilussa mukana myymällä kansainvälisiä olympiarahoja. Niiden myyntituotosta osa kulkeutuu sitten olympiakomitean kautta suomalaiselle huippu-urheilulle. Kun olen aiemmin nähnyt niin kuin kultaharkkoja, sitä en muista tai kun niitä on niin kuin moneta muita tuotteita katsonut, niin onhan ne niin kuin tuntunut silleen niin kuin, ne on tuntunut tosi makeille ja tosi hienoille ja semmoisille, niin kuin, että itse olen arvostanut niitä tosi paljon ja ei ehkä ole edes missään niin kuin haaveissaan koskaan itse uskaltanut ajatella, että itse saavuttaisi joskus jotakin sellaista, että itsestä sellainen tehtäisiin. Että kun kuuli siitä, että tällainen mahdollisuus tulisi, niin, niin kuin, ei tarvinnut kyllä 2 kertaa miettiä, että niin kuin, lähteekö siihen mukaan ja sitten ehkä sitä on niin kuin vaikea sanallisesti kuvailla, että se on enemmän semmoinen fiilis oman pään sisällä, että mä oon huono sanomaan omille saavutuksille itselleni, että vau, mutta se tuntuu kyllä hyvälle. Mites kaiken kaikkiaan sun oma sponsori, sulla on sponsoreita itselläsi takana, niin miten sä koet sponsoreiden merkityksen muuta kuin taloudellisena tukena? No mun mielestä sponsorit on urheilijalle se työpaikan luoja. Et mä oon monta kertaa sanonut, että ei ne lääkärit ole sitä sairaalaa itse rakentanut, että se sairaala on tehty niin, että ne lääkärit voi tehdä siellä sitä omaa työtä. Et mä koen niin, että sponsorit tekee mulle sen mun työympäristön mahdolliseksi, että mun tarvii sitten, ne mahdollistaa mulle ne leiriolosuhteet ja sen, että autossa on bensaa ajaa harjoituspaikoille, mutta että ei ne ole mua ruoskimassa siellä, että meppäs nyt lenkille, mutta että kun on ne olosuhteet valmiina, niin jää itselle niin kuin pelkästään siitä asiasta huolenpitoa, että lähtee sinne lenkille sitten niissä hyvissä olosuhteissa. Kuinka paljon uskot, että tämän sponsoroinnin myötä teidän sidosryhmänne seuraavat huippu-urheilua? Kyllä mä uskon, että se on lisännyt sitä kovasti, että oikeastaan niin kuin se on lähes joka päivästä, että tulee puheeksi tai keskusteluaiheeksi se, miten meidän omat urheilijamme menestyvät ja mitä he tekevät. Talvilajit on nyt takana tälle vuodelle, mutta katseet on ilmeisestikin suunnattu Lontooseen ja odotukset Sari Multalaan. No kyllä joo, se oli tietysti oikein iloinen yllätys tai iloinen uutinen, että hän varmisti paikkansa Lontoossa ja tosiaan jo vuonna 2010, kun meidän yhteistyö alkoi, kun hän voitti maailmanmestaruuden laserradian luokassa, niin sen kunniaksi aikanaan lyötiin ensimmäinen suomalaisen naisen kunniaksi löytyi kultaraha ja se oli suuri menestys ja uskon, että tänäkin vuonna menestys jatkuu.